Hatka. Nyt aloitetaan hatka. Hatketaan sittenkin hatka. Otetaan vitosen. Kerros 5. 5. Koetetaan auki. Sitten menee ykkösen. Nyt. Nyt menee. Nyt menee. Here we go. Here we go. Kerros 1. Mennäänkö kakkos? Mennään sitten kakkoseen, joo. Ah. Niin. Joku paino ääni. Kerros 2. Numero 2. Number 1. Number 1. Auki, auki,